No niin. Tässä pikku testi tuota, että ilta. Eli siinä on nyt se Sonyn kamera. Ja siihen tuli tosiaan se uusi linssi mulle Jenkestä. Tässä on kaakosjärvi. Tiellä näkyy tämä kuva. Tästä pystyy ohjailemaan, sammuttamaan ja näkyy sitten tuon mitä kuvaa. Niin se on Jenkestä tilattu linssi. Eli se on semmonen linssi, että siinä ei ole sitä kalasilmäefektiä ollenkaan, että se kuva on niin kuin videokamerassa. Ja tämä Sonyhan, se tarinahan alkoi siitä, että mulle tipahti se alkuperäinen linssi muaha, tai se kamera, ja se linssi hajosi. Sitten minä tilasin uuden, tilasin väärän, eli tilasin semmoisen linssin, missä oli semmoinen, se kuva oli punainen. Ja nyt on hommattu sitten niin oikea linssi. Ja tämä Sonyn kamera, katsottapa nyt minkälainen äänenlaatuhan näissä on helvetin hyvä. Vakiona verrattuna GoPron kameraan, kun tämä Action kamera, niin näissä on vakiona ääni hyvä. Ja sitten vielä kun saa tuon sen kalasilmän homman pois, niin se on aika hyvä yhdistelmä. Ja tässä mulla on tuo DJI Osmo. Osmo, näin se pyörähtelee tuo kimpali tuossa. Mutta Osmolla ei kuvata nyt, kun otetaan Sonylla pätkät. Ja taitapa siitä ja kuvataan vähän vielä ympäristöä. Tämähän piti tehdä sillä, että minun piti telekkarin kautta tämä sijaitte, tämä kuvaa. Kuvaa sillä, että se ei ole epätarkka. Toivottavasti se tuli nyt hyvin, että se pitää niin kuin tuo linssi pyörittää tähän paikalle ja samalla kun sitä pyörittää, niin siitä sitten säädin telekkarin ruudun kautta se kuvaan oikees. Mutta tällä Sonyllekin tullut sitten kuvailtua. Tällähän voi vlogia kuvata ja sitten mitä kuvuakin. Hyvää kamera. Hyviä kameroita ne on nämä Sonyt. Mutta eipä mulle tässä ihmetä. Laitella tuossa kalavehkettä vielä vähän päivitellä valmis huomiselle reissulle. Sillä vapoja on ja siellä on vapo. Tuossa nyt on huomiset vapaat ja jikitaalut. Tuo on semmonen jikitaluteline, että se voi ihan siirrellä minne tahansa tänne venneen laittaa. Mutta eipä mulla tämä kummosempa, tämä on Sonyn tämmönen linssin, uuden linssin, no fish eye linssin testi. Ei muuta kuin morjes.